Gotcha, Legend. Thanks for the save. Hey, you good? So, Hero, what's the plan? How about run? Punching these eggs! I'm with you! Let's do some shopping. Three girls! Someone's got sticky fingers. Think I'm gonna lose me life. You're good, amigo! Let's freaking go! Taking damage over here! You are lucky I am here to save you. Follow me. Now. Teamwork, Reed? That's not like you. Wow, that view is a work of art. The view being me, of course. Both are very arty. Whoever cleans this place up after we destroy are the real legends. Hey, you ready for another round, Shooter? Start a fight, let's start a fight. Let's start a fight, let's start a fight. You promise? Do you promise? No one knows. Bonjour. A new ring season starts today. Buongiorno. You have a new mess, Akamika. Mika, I have a mess again. What? Katsotaas vähän, mitä täällä on tarjolla. Urso meni ja palliseksi. No, anyway, otetaan tosta nyt Benissimolla Invi. Sitten täällä on näköjään nuuskuki, pistetään sillekin. Saumiikinoja, tsaba tsaba duua. Ja sit se on olla, missä täällä on se... Upgrade. Premium tier, toi. Tarjoilla. Okay, nice. Yo. Hello. Varmasti eksyä sinne johonkin Discord-kanalle. Mä oon tossa Discordissa jo tossa. Joo. Nyt näkyy. Pitää pelaa seeriä. Mitäs sä mietit? Jaha, osaanko mä pelata ollenkaan enää ampumaan piu piu pelejä? Se on vähän niinku pyörällä ajellis. Vähän alkukankeutta, mutta jälki on jo. Se on vähän niinku pyörällä ajellis, tiiäksä mikä se juttu siinä on? No. Kato, mä pystyn pumppaamaan. Ha? Joku kato sillä, tiiäksä kun opetellaan. Ja kato, kyllä mä osaan ja sitten ojaa pumppaamaan. Just näin. Kato ajan ilman käsiä, niin joo. Se on siinä jo. Voihan nenää. Tiedätkö sä mitä kävi, kun mä opetin mun tytärtä pyöräilee? Tää oli niin mielenpainuva homma. Se meni kato sillä lailla, että... Se kato aina oli sillä lailla, että mä pidin kiinni siitä tangosta ja sitten hölkkäsin siinä. Että niinku pidin sitä tasapainoa. Sit kun mä aloin huomaa, että ei mun tarvi käytännössä pitää sen. Niinku mä lopetin sen, niinku, että mulla oli käsi sen ympärillä, mutta se oli niinku vapaana. Sit kun mä huomasin, että hei, kyllä se osaa jo mennä. Mä päästin siitä. Sitten kun se jossain vaiheessa alkoi juttelee mulle jotain ja kääntyi, jos mä en ollutkaan pitämässä, niin sit se alkoi vaan apua. Joo.
Joo. Niinku, kyllä se osaa. Sitten kun mä sanoin sille, että kyllä sä osaat katoa, että ei se, sä tarvii enää mua siihen. Niin. Se oli ihan ihmeessä hetken aika. Joo, mun lapset kyllä aika aikaisin opeteli ajamaan pyörää. Niillä oli potkupyörät ja yksivuotiaan heti kun ne otti kävelemään. Niin. No niin. Joo, on kyllä siisti ikinä juttu, kun lapset opetelee polkemaan pyörää. Oikeesti ei oo mitään siistimää. Mä oon sitä mieltä, että kaikki liikunta ja muu, missä voi olla mukana tai opettamassa tai jotenkin, niin se on hyvä. Kyllä, ja pitääkin olla. Juu, se on meidän tehtävä. Niin, just näin, just näin. It is our duty and job. No mitäs täällä on nyt sitten? Oliks täällä jossain jotain vai? Ei. Kaikki lentäis tonne toiselle puolelle vasemmalle nyt. Mikä? No mennään sinne. Mitä me täällä tehdään? What are we doing? Let's go! I need my loot, brother. No, nyt no, olis... no, that ain't loot. We just need some enemies to... Kyllä. I'm going in. I'm coming. Let's explore there. Evo Harro, what? No se kato, kun Mimi ampuu niitä, niin sä yrität saada levelit, shieldit. I do not know. Joo, ei, kun sä swappaat, niin sä saat aina vaan hetkellisesti jos on paremmat shieldit, mutta sä pidät aina omat armorit kuitenkin. Joo, ihanasti kyllä tehty tää nyt systeemi. Tää ansaita ne pysyvät liivit. Joku on mun alla. Tapaan kaikki. No vittu, mä just tulin tähän, niin ajaa. Kräkkäsin toisen jo. Kräkkäsin toisenkin. No oli kaikki nokkasin kolme taas täällä nyt. Joo niin. Oli kaikki kolme. Lessasin toisenkin. Se on tapoin kaikki, me tulin tänne täällä oli kaikki kolme. Tää. No, siinä oli koko tiimi. It's all team. Siellä on. No, kaikki no. All good man. Kato, kun siinä on kaksi joukkuetta. Niin, tapoin toisen joukkueen. Sitä aloin nokkaa joo, tosiaan. Joo, se on, mä tapon kaikki, eihän mä kuunnellu muuta. It's okay. It's okay. Kattis. Got this. No, don't you worry. Don't you worry about a thing. Nimenomaan. Tää ihan niinku sä sanoit, just like riding a bike. Never forgot it anyway. Tossa toi shield upgrade off täällä, kato. Tänne kaikki vaan. Okei. Okay. Nyt saatiin 300 lisää leveliä tohon. Joo, mä en tiedä mitä ne on. Hyvä kun sanot. Mä en tosiaan oo lukenut mitään. Ainoa minkä... Noi laatikot saat niinku... Tuo koret. Koretan on niitä, joka... Periaatteessa niinku saat noita Eivon ylöspäin. No on pienempiä ja isompia, jos haluat niinku paremmat armorit, no sun täytyy ampua kaikki noi avattu supply binia, ampua hämähäkkejä, flyereita, sen sellaisia. Joo. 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 No entäs jos mä ansaitsen liivit ja mä annan ne sulle, niin jääkö ne sulle ne ansaitut liivit? Ei, kun mulle jää ainoastaan tota niin... Haa. Mulle jää ne omat, mutta mulla on semmonen 10-15 sekka on... Siellä on sininen liivi.
toi ihan ok pelaaja sitten toi Octane. Tää Perstreffa. Joo. No siellä ovella. Älä suotta sinne. Tuo lähentelee. Mä kannan katsoa kauppa. Joo. Ei ollut paljon mitään, se on kuuetta. Mulla on 6 battiä, mulla on... Ei jumaa, no. No laita sulle battereita padi, jos tarvitsee. Ei, mä sain laitteesta yhden. Eli ihan ok. Ei vitsi. Crackasin taas hyvä. Flessasin sen ensimmäisen. Flash talk. Sama kun joku istui heti litsissä vittu ja spämmäs sitä sakili. Ovi. Boota, joo. Joo, se oli niin, mä crackasin sen. Se on yksi HP, Little One. Ja. Mä en edes tiedä mitä mä painoin, mulle tuli joku upgrade ja mä vaan vedin johonkin sun, mä kerin myös lukee. Sulla kato hahmo paranesti, niin sillä liivillä ja purpuran liivillä. Joo, mutta en mä tajunnut kato painaa mitään. Tai no siis... sä latipa starttia, niin sä näet sitten niinku sä voit vaihtaa niitä jos haluat. Replicator coming down. Extended light magazine, level 1. You have a shop. Se on sulla se shop. Takaa joku. Varmasti todella vähän ylemmäs. Hmm? Joo, näkyy. 50 jotain samaa. I can choose spot. On kiveä takaa, yks. Mis me? Ring is close. Missä? Me nyt on. Sä voit mennä perään tätä tietä, mihin okay. Mennään. Selvä. Mun takaa ne on. Jees on jo. Mä heitän ultia vaan. Got cracki. Yks nok. Cracki taas yks flash. Kevyt siellä. Nice. Voi muistaa kehua noita randomeja. Noin, batteri löytyy. No jees. Hoidon batteri. No jees. Tuossa on yksi medi. Heti maahan valmistelut. Mulla on vieren parveli. No ei se haittaa, en mä niitä tarvitse. I don't need no barrels. Ja se Raperin kiinnostaa. Ei oo, kun siellä on Bovi. Oh no. Sin, mahtavaa.
Mä pingaan jo, että joku on lähellä. Mä en spottaa ketään vielä siinä. Sanon niin pitkällä yksi, että mä pystyn kyllä auttaa jos se jää. En antana ylös. Mä otan batteri. Polo on niitä, jos tarvii. Ootas, kun päästään tonne, mä en saa mahtua kuin yhden. Ja one beam. Takaa toinen. Mä oon nokku, tossa on yksi. Pystykö stikkaa mun? Mere vaan. Mietin, että olisit vaan revannut, kun ne vasta tuli. Vittu. Jep. No mä ollaan tässä välitasolla nyt molemmat. Ei pysty enää. Mä voin antaa kilven vaan. Niin pakko. Ei vitsi. 2 1 One beaming. One beam it. Mä aloitan vielä battle, sit mä oon valmis. Joo. One beam. No mulla on vitusti tekemistä, kun mulla tuli 120 FPS ja mulla pienenen titoa aim-assisti, niin on vähän tekemistä hakea, kun kuva on vähän erilainen ja tuntuu, että kaikki liikkuu muka paremmin, mutta paljon smoothimmin, mutta se ei se totta kyllä ole, mutta... Siis mitä? Onko ne tehnyt aim-assisti muutoksia? Joo, konsolille. Kato, jos mä haluan 120 FPS, niin sitten mulla on 0.4. Ja sitten jos mä pelaan 60 FPS, niin sitten mulla on se 0.6. Okei. Joo. Sellaisia muutoksia. Mä en edes tiennyt tolla.